kymmenennen kerran maalaispäivät nyt tänä vuotena, tai kesänä, nyt tulevana. Kahden viikon päästä tästä, niin viikonloppuna. 29.7. Pian asiassa työnäytökset on meillä niin kuin se pääasiallinen, että niillä näytetään vanhoja menetelmiä, mitä on tehty maalaistöitä ja kaikki semmoista. Tässä on hevoskylvykone. Tätä käytettiin paljon 60-luvulla tuonne loppupuolelle 60. Sitten alkoi tulla traktorloihin niin kylvykoneet. Tässä on Verkutsoini 35, vuosimalli 59. Meitä löytyy paljon vanhoja koneita. Sitten työnäytöksiä on erilaisia. Sitten on muun muassa semmoinen juttu kuin vanhan ajan jääkuopio. Miksi tämä sanoisi, kun säilyttiin niitä maajonjähdytystä varten noita järvestä nostettuja jäitä. Koneita myös näkyy paljon. On suutarkoneita, ompelukoneita, mankelia, eri versioita. No se on semmoinen koko perheen tapahtuma.